Herää jo. Niin nehän oli ne mummon ja isän evakkomatkat ja sitten tänne uudelle paikalle tulo, niin nehän oli mulla tosiaan semmoisena harmaan sumuverhon takana näkyvinä tapahtumina. Niistä tiesi jotain, kun niistä puhuttiin. No, mä oon kutsunut sitä lyhyeksi 30-luvuksi. Ja se tarkoittaa sitä, että juuri tänä aikana itse asiassa elettiin hyvin optimistista kansallista aikaa. Ja kaikki tuntuu olevan menevän parempaan suuntaan kuin oli ajateltukaan. Siinähän Suomen talous koheni. Sitten oli Neuvostoliiton kanssa oli solmittu hyökkäämättömyyssopimus jo 32 ja 34. Se uudistettiin. Suomi oli lujasti Kansanliiton toiminnassa. Siinä sitten tapahtui vielä 37 punamultahallitus, myöskin vasemmisto pääsi hallitukseen. Kaikki näytti siltä, että nyt mennään todella hyvään suuntaan. Eli vallitsi tällainen kansallinen optimismi. En usko, että mitään sotaa tulee. Se evakkoajat, ne oli sen harmaan sumuverhon takana, niin sitten tuli ihan semmoinen musta seinä eteen, että pappa meillä on ollut, mutta me ei tiedetty hänestä sitten yhtään mitään, eikä loppujen lopuksi sitten tiedetty ihan tarkkaan, että missä taisteluissa hän on sitten kaatunut, kadonnut, mitä hänellä on tapahtunut. Oli ihan niin kuin musta aukko edessä, kunnes sitten tosiaan niin yhtenä päivänä se asia lähti aukeamaan ja saatiin sitten tietää, että miten se hänen elämänkaarensa on kulkenut ja mihinkä se sitten aika lailla tarkalleen on päättynyt. Aika ei voita kaipausta. Mun mummo oli mulle tosi läheinen ja hän kuoli vasta 102-vuotiaana silloin, kun mä odotin mun omaa lastani yli 30-vuotiaana. Hän kertoo mulle silleen, että mä olin noin 3-vuotias, niin hän alkoi kertoa sitä omaa tarinaansa, että mitä tapahtui sinä päivänä. Ja sehän on vaan niin kuin yksi päivä ihmisen elämästä. Ja Suomessa virheellisesti keskitytään vaan siihen evakuoinnin hetkeen ja siihen, että millä junalla tultiin ja mihin mentiin. Mutta sillä oli niin kuin puolen elämän vaikutus ihmiseen. Se oli tammi-helmikuuta 2006, kun me sitten tosiaan päätettiin, että nyt me sitten lähdetään katsomaan ne matkalaukut, että onko niissä mitä
ja mitä niissä on. Ja vähän se oli semmoista enempi kuin jännää se oikeastaan pelotti, kun ei tiennyt, että mitä siellä taustoilla on ja mitä sieltä sitten paljastuu. Kun ne oli aina ollut tosiaan kiinni. Ja isän kanssakin tietysti olisi monta kertaa ollut tilaisuus vanhoista asioista puhua, mutta niistä ei tullut puhuttua. Ehkä hän ei halunnut puhua. Ja kyllähän silloinkin, kun hän siellä sairaalassa jo oli silloin 2001 syksyn loppupuolella, niin yhden kerrankin kun kysyttiin, että no voitaisiko puhua niistä vanhoista asioista ja evakkoasioista, niin tavallaan hänkin varmaan ymmärsi sen, että mekin tajuttiin, että ei tässä nyt kauhean kauan enää tämä tietolähde elää, mutta ei hän halunnut sitten kertoa, hän vastasi meille vaan, että no puhutaan niistä sitten, että kun minä pääsen täältä kotiin, niin puhutaan niistä sitten. Ja no tuumattiin, että tämä asia on selvä sitten, puhutaan sitten, vaikka tiedettiin, että eihän niistä sitten koskaan puhuta mitään. Mutta hän varmaan siinä vaiheessa tiesi sen, että mitä hän on täällä viimeisenä aikoinaan kotona ole sitten tehnyt. Me ei taas tiedetty sitä asiaa. Karjalaisetkin keskustelee keskenään, että onko meillä tunnemuisti, että onko tämä tapahtuma jättänyt meihin jälkeläisiin jonkunlaisen niin kuin psykologisen perityn trauman. Ja sitä on tutkittu paljon eri yhteyksissä kansainvälisesti, juutalaiset ja semmoiset väestöt, joilla on tapahtunut paljon enemmänkin pahaa kuin sitten yksittäinen evakuointi ja nollasta aloittaminen ja niin kuin kotiseudun menetys. Mutta onhan se niin, että jos ihminen elää semmoisessa perheessä, jossa käydään läpi traumaa, aivan valtavaa traumaa, ja sitten ollaan niin kuin alakynnessä verrattuna enemmistöön, ollaan aloitettu nollasta, rakennetaan taloa, raivataan korpitonttia, haalitaan uutta irtaimistoa, sitä elämänpiiriä, tehdään uusia ystävyyksiä, kaikki alkaa alusta. Ilmoittaudutaan uuteen työpaikkaan, missä et tunne ketään, kadulla et tunne ketään, jos törmäät johonkin vanhaan tuttuun, niin se on aivan jotain uskomatonta. Niin siis onhan niin kuin meidän elämänpiiri, lastenlastenkin elämänpiiri ollut ihan erilainen tämän takia. Et ei sen tarvitse olla tunnejälki, vaan se on se realiteetti. Et se on vaikuttanut meidän arkeen todella paljon. Mutta tosiaan niin se isä oli tuonut ne siihen meille näytille ja se oli ottanut lukot auki. Siinähän se meillä meni lauantai- ja sunnuntai välinen yö, kun me uskallettiin aukaista ne. Ne oli tavaraa täynnä ja sen vanhimman matkalaukun päällä, mikä osoittautui sitten, että se on mummon matkalaukku, niin siihen oli vielä tämä vanha käsilaukku, niin se oli tungettu siihen kassiin päälle. Ja sitten me käytiin varovasti kurkistelemaan, että mitä täällä on. Ei me tiedetä vieläkään, mitä kaikkea täällä on. Että sitten kun me ollaan eläkkeellä, niin kai me sitten tutkitaan näitä loppuun. Niin, meillähän on justiin papan mummolle lähettämiä kirjeitä sieltä ihan näistä ylimääräisten kertausharjoitusten alusta lähtien. Ja tämä on ollut mielenkiintoista siinä mielessä, että on voinut koko ajan peilata sitten, kun tuossa on ollut se ERP-6 ensimmäisen komppanian sotapäiväkirja, niin niihin tapahtumiin, että milloin on ollut rauhallista ja milloin on ollut taisteluita, niin mitenkä ne näkyy sitten näissä kirjeissä. Kotirintaman kirjeessä ei mielellään saanut olla sellaista asiaa, että rintamasotilaat huolestuisivat, mitä kotona tapahtuu. Ja samoin oli myöskin se, että sotatilanteet, mitä käytiin tuolla rintamalla, niistä ei saanut antaa negatiivista tietoa kotirintamalla. Tässä ensimmäisessä kirjeessä niin siinä tavallaan ollaan huolestuneita näistä kotiasioista. Ensimmäinen kirje on kirjoitettu 10.10.39. Päivää täältä kortteerista. Toivottavasti olet turvassa ja terveen.
Kuuntelen parasta aikaa Kekkosen puhetta väestönsiirrosta ja olen hyvilläni, että sinä olet kotona niin hyvässä paikassa. Minä voin hyvin ja olen rauhallinen, kun tiedän sinun olevan turvassa. Ei nyt muuta sen enempää osaa kirjoittaa. Jos siellä saisi kyntäjä, niin saisi kyntää, mutta kahton nyt 1 viikon ajan, jos en minä pääse pois. Täällä me ollaan kaukalalaiset kaikki miltei yhdessä paikkaa. Jos niillä hevosilla saisi hintaa, niin saisihan myytä, mutta kahtothan vielä. Vieköön velimies Sälkevän pois. Saat sinä nyt järjestellä niitä asioita. Nehän nuo vehnät saisi puita pois, jos osaat. Mutta ei nyt tietä sanoa mitään. Reserviläinen. Terveisiä paljon rakkaalleni. Ikioma rakkaani. Paljon kiitoksia kirjeistäsi. Minulla on täällä äärettömän hyvä olla. Olen saanut kaikenlaisia ohjeita tulevaisuuden varalta taloutta ynnä muuta koskien. Toivottavasti pidät hyvää huolta itsestäsi. Minulla on kyllä hyvä olla, jos vain tietäisin, ettei sinulla ole mitään hätää. Sain myytyä hevosiakin pois. Olen ollut verrattain rauhallinen. Täällä on kaunista ja rauhallista. Joskus aina tuntuu, kuin suuri musta varjo leijailisi pään päällä. Ihan kuin tämä olisi pahaa unta. Tähän asti olen vielä toivossa, että kaikki kääntyisi hyväksi. Rukoilen aina Jumalaa, että tapahtuisi ihme, joka pelastaisi meidät tästä kauheasta. Tuntuu kuin luottaisin siihen ja saisin voimaa. Jos se nyt kuitenkin tapahtuisi, niin muista, että aina olet mielessäni ja kuinka suuresti sinua rakastan. Rukoilen Jumalaa, että hän suojelisi sinua ja että vielä joskus tapaisimme vaikka muuttuneissakin olosuhteissa. Kultaseni, sydämeni on niin täysi, en saa sanotuksi kaikkia sitä, mitä tunnen ja ajattelen. Kaikki sanat tuntuvat niin tyhjiltä, niin sinähän tiedät kaiken sanomattakin. Näkemiin rakkaani ja 1000 suudelmaa. Oma vaimosi. Siinä YH:n aikanahan oli jo paljon puhetta siitä, että YH alkoi virallisesti 10.10.1939 ja silloin oltiin sitä mieltä, että ollaan harjoituksissa siellä ja päästään pian sieltä kotiin. Mutta monta kertaa oli vaan, että työmaalla ja tällaisia töitä tehtiin ja vähän oli ollut rankka työpäivä. Niin kuin eipä niistä on voinut. Sieltä se sitten lähti niin kuin tämä meidän menneisyys selviämään. Rakas kultaseni, päivää täältä sinne kotiin. Täällä on kaikki hyvin ja hyvä kuulla, että samoin on siellä kotona. Minä ajattelin kirjoittaa, että miten ne kotihommat menevät, onko sillä kynnetty vai miten. Minä olen terveenä täällä. Ei minä tiedä, milloin täältä pääsee pois. Minä sain sen kirjeen, jos ette ole puineet. Ei huoli sinun käydä puimaan, olkoot vielä puimatta. Sille veli Juholle kynnät pitäisi saada kynnetyksi. Mutta jos ei sieltä saisi kyntäjää, olkoon sitten kevääksi se, jos minä pääsisin miten pian pois täältä. Terveisiä paljon, rakkaani. Näitä oli näitä useita paikkakuntia, joissa pidettiin sitten sotaharjoituksia, suuria sotaharjoituksia, joista suurin oli Kannaksen sotaharjoitus. Ja näistäkin tuli kirjeitä kotiin. Ja vielä näissä kirjeissä sanottiin paljon, että todennäköisesti sota ei tule. Ja myöskin mainittiin sekin, että Paasikivi on nyt neuvotteluissa ollut siellä Moskovassa. Ja varmaankin kaikki päättyy hyvin. Tuskin joudumme sotaan ja pääsemme täältä pian kotiin. Yleensä kirjeisiin ei laitettu sitä, että sota tulee. Varmasti moni näin ajatteli, että se tulee, mutta kotiin ei niin kirjoitettu. Rakas kultani, monet kiitokset kirjeestäsi, joka tuli iloisena yllätyksenä lauantai-aamuna perille. Olen iloinen, että voit hyvin. Tämä odotus alkaa jo vähitellen tuntua hermostuttavalta. Eilen kun oli ilkeä ja sateinen ilma, tuntui mieleni niin synkältä, niin kuin ei valopilkkua näkyisi ensinkään. Minulla on sinua niin ikävä. Kyllä koti sentään on paras paikka maailmassa ja olen kiitollinen, että saan vielä olla täällä.
Setä Tauno auttoi kyntämisessä ja paljon on ollut työtä tehtäväksi. Pysyypä niiden kautta ainakin mieli kirkkaampana, kun on paljon tekemistä tässä ikävän keskellä. Tämä epävarmuus se kuluttaa ihan viimeiset hermot ihmiseltä. Tuntuu taas vähän epäilyttävältä, kun ne neuvottelut loppuivat niin äkkiä ja ne tulivat taas takaisin. Välillä jo näytti niin lupaavalta. Paasikivihän oli diplomaattina ja poliitikkona sitä mieltä, että Suomen olisi myönnyttävä tehtävämyönnytyksiä tässä. Sanottakoon ihan sivulauseessa, että tuossa välirauhankin aikana, kun tuli tällainen nikkelikriisi, joka liittyi tuohon Petsamon alueeseen, niin siihen aikaan Paasikivihän oli Moskovan lähettiläs, niin hän suoraan ehdotti, että luovutetaan tämä kansainvälisen kriisin kohteeksi joutunut alue vapaaehtoisesti Neuvostoliitolle. Ja myöskin tässä talvisodan neuvotteluissa niin hän oli taipuvainen siihen, että on parempi antaa vähän periksi, että sopia, että mieluummin kuin että syttyisi sota. Emme voi muuta kuin toivoa ja rukoilla Jumalaa, että säästyisimme siltä kauheimmalta, mitä maailmassa voi olla. Minulla on täällä mitä parhain olla. Mutta on niin paljon ihmisiä, jotka tästä kärsivät. Tietysti tämä on meillekin suuri taloudellinen vahinko, mutta luultavasti tästä joskus selviydymme. Oletko hoitanut itseäsi hyvin? Muista syödä kunnollisesti. Muista pitää itsesi lämpimänä. Rakas, ajattelen aina sinua, kun vain pääsisin luoksesi. Lopetan nyt tällä kertaa. Kirjoita rakas pian. Ikioma vaimosi. En tiedä sitten kuinka hyvin sitten, mikä oli niin kuin tuo meininki maailmalla siihen aikaan, että kuinka hyvin sitä sitten jo aistittiin, että mitä tulee tapahtumaan. Varmaankin, en mä tiedä. Niin, kyllä ne on ehkä aistinut sitä. Tervehtykset kotiin täältä meidän majapaikasta. Monet kiitokset kirjeestäsi, rakas. Minä olen samaa mieltä sinun kanssa siitä, että tämä odottaminen käy hermoille. Kyllä koti on paras paikka maailmassa, mutta koti ilman sinua, rakkaani, on niin tyhjä kolkko vaikka missä, kunhan vaan saisin olla sinun kanssa. Minä olen terveenä, voin hyvin. Ei meillä ole täällä mikä ollessa. Kyllä valtio pojistansa huolen pitää. Meillähän nyt on sitten tässä aikaa myöten niin sitten selvinnyt, että se meidän pappa kuului tähän karjalaiseen pataljoonaan ERP-6 ja sen ensimmäiseen komppaniaan, ja näähän oli tämä karjalainen pataljoona niin jo nimensä mukaan, niin sehän oli sieltä näistä Rajaseudun Kannaksen eri kuntien miehistä sitten koottu. He oli siellä kotiseutuaan puolustamassa. Jotenkin voi kuvitella, että niillä on kenties ollut vielä semmoinen suurempi tahto siihen, että ette muuten tänne tule. Että... Ja sitten se tarkka maasto ja kaikki tuntemus. Niin. Aion kertoa mummostani, isän äidistä, koska hän näki ennen talvisotaa jo tämän sodan syttymisen ja katsoi luonnon linnusta ja oravat tuli pihan sieltä metsästä, oli kilometrin matka. Ja hän sanoi, että tämä ei tiedä hyvää, että sota tulee. Ja toinen hänen luonnonennustuksensa oli, kun harakat ja varikset kerääntyi suuriksi laumoiksi ja piti aika rähinä. Hän sanoi, että tämä on toinen merkki, että sota on tulossa. Ja oikeassahan hän oli sitten. Hän näki vielä täällä evakkoaikanakin niitä näkyjänsä. Viimeinen näky, mikä minä muistan, on se, että maailman kansat sekoittuvat keskenään, joka nyt on parasta aikaa tapahtunut ja tapahtunut jo. Mutta yksi asia sitten on vielä, mikä ei ole tapahtunut, että ihminen tulee liian viisaaksi
ja se tuhoaa itse itsensä. Tämä on nyt vielä tapahtumatta, mutta minä uskon täysin, että tämä tulee tapahtumaan, koska kaikki hänen ennustuksensa ovat tapahtuneet tähän mennessä. Päivää täältä meidän olinpaikasta. Me ollaan täällä Rautussa. Muuta en osaa sanoa näistä oloista muuta kuin on elämä vaakalautalla. Pidä rahaa käsillä sen verran, että jos joutut muuttamaan paikkakuntaa. Pyörä on kaarvaheessa, mutta Rouhiainen pääsee, niin hän tuopi pyörän. Ja lähde rauhallisesti, me koetamme pitää puolia sen verran kuin pakko. Saathan kirjoittaa tänne kirjeen, jos haluat. Ota sinä täysi isännyys huoleksesi. Täällä me tullaan, jos päästään pois. Niin muistui mieleeni, että miten sillä kotona sujuu nukkuminen, kun olen poissa. Minulle muistuu se kotimieleen usean kerran päivässä. Mutta nyt on meidät erotettu toisistamme kuin lintu poikasistaan vähäksi aikaa. Niin kuin pääskyset palaavat kesän tullessa, niin mekin palaamme talven tullen kotiseutulle. Jos luojan siunattu käsi siunaa Suomen kansaa vaaran hetkellä. Elä rauhallista elämää, vaikka tämä aika kuohuu. Me koitamme pitää puolemme, joshan se sellaiseksi menee. Me lähtetään kohta kohti vihollisen rajaa. Terveisiä paljon, rakas. Rakas kultani, minusta tuntuu aivan uskomattomalta, että sota tulee. Minun on äärettömän ikävä sinua. Miten meidän oikein käy? Mie ootan siuta aina. Naiset oli aamulypsynsä tehnyt ja lehmät oli laskettu ulos kaivolle juomaan ja silloin se räjähti sitten siellä idässä. Oliko valtava ukkonen. Ja ne sotilaat tuli ulos, osa vielä alusvaatteisilla, että nyt se on sitten alkanut, joku sanoi. Ja ihmettelivät kovasti, että se onkin totta. Sillä tavallahan tämä tuli tavalliselle kansalaiselle vähän yllättäen koko tämä sodan julistus. Ja heti silloin 30.11. niin silloinhan pommitettiin heti Helsinkiä ja Viipuria. Ja tämähän oli sillä tavalla myös järkyttävää, että nämähän oli siviilikohteita. Mä kävin rippikoulua juuri ja lähdettiin aamulla 7-8 aikaan kirkolle rippikouluun ja
venäläiset koneet tuli päälle. No kotiin riiteltiin ja no se jäi siihen, mutta meillä asui noita semmoisia ruotsalaisia, joku ruotsalainen tykistö vai mikä se oli siellä. Ja ne asui meille ja ne puhui ruotsia, ne kuunteli, niillä oli radio ja ne sanoi, että 7 aikana alkoi sota. Mutta sitten me oltiin vielä 3 päivää, me oltiin kotona ja sanottiin, että vähän matkaa vettä tuonne sitten, niin kyllä tämä loppuu sota äkkiä. Pantiin laatikkoihin ja siihen laatikkoon tuli, kun tavaroja pantiin nimilappu, että Kolkon taipale. Sitten ne keräsi sitten, sillä ei jäi kukaan kerännyt. Ja meillä oli kumminkin sanottu, että Karja jää kotiin. Että kyllä se Martti, se on semmoinen lihamies, niin hoitaa nämä asiat ja teurastaa ja eteenpäin. No sitten me siitä lähdettiin ja täällä ollaan. Ja kaiken kaikkiaan talvisodassa lähestulkoon 1000 siviiliä kuoli näissä. Ja kyllähän kansainväliset järjestöt yritti huomauttaa Neuvostoliitolle, että on kerta kaikkiaan niin kuin kiellettyä pommittamasta näitä siviilikohteita, ja jolloin Neuvostoliitto vastasi, että ei tässä siviilikohteita ammuskella, vaan lentoasemia ja tämmöisiä strategisia kohteita, mutta tosiasiallisesti, niin kuin nähdään tästä uhriluvustakin ja näiden kaupunkien pommituksesta. Eli jos katsotaan kaiken kaikkiaan sitä talvisodan pommituksia, lähestulkoon joka kaupunkia pommitettiin. 13 vanha ja meille oli majoitettu aika paljon sotilaita. Sillä kertaa oli Jämsä-Jokilaaksosta noita tykistön miehiä. Meidän tiloissa oli heillä muun muassa sairastallihevosia varten oikein mukavia miehiä. Ja mä muistan, kun radio soitti sotilasmarsseja koko yön. Välillä oli vaan aina uutisia. Ja sitten 3 aikana aamuyöstä soi se kenttäpuhelin. Ja nämä lähti niinku ampuen kaikki, niillä oli varmasti määrätty mihin he menee. Kaikki häikäs sinne omiin asemiinsa. Ja sitten kun päivä valkeni, niin lentokoneet tuli niin kakut. Ja ne ampui konekivääreillä, että katot rapisi vaan. Syöksyvät ja ampuvat. Ja me pikkupojat, mä muistan kun sotilaat sanoivat, siellä oli vielä meillä sille, että poikasen kiven taakse. Ei ne mua voi ampua, kun mä en ole tehnyt kellekään mitään pahaa. Oli tämmöinen lapsen usko. Joo, siis kyllä mulle on monta kertaa tullut mieleen sillä lailla, että kun mulla on pieni lapsi itselläni, että mä sain hänet suurin piirtein samaikäisenä, kun mun mummo sai mun tädin. Ja mun mummo oli pitkään siis sinkkunainen ennen kuin meni sitten naimisiin ja sai mun tädin. Ja mun täti oli noin 2-3-vuotias, kun he joutuivat lähteä evakkoon Käkisalmesta kahdestaan. Tai olisi isomummo oli kanssa siinä mukana, mutta niin kuin, että he sitten enemmän kahdestaan menivät sitten Tynkä-Suomen puolella. Ja kyllä mä usein ajattelen sitä, että jos mä joutuisin nyt lähteä mun pojan kanssa tunnin varoitusajalla, että mitä mä ottaisin mukaan. Se on käynyt jokainen varmaan Karjalan jälkeläinen. Karjalainen on käynyt tämän läpi, että mikä se olisi se tavara, minkä sä ottaisit ja mistä sä sen nappaisit ja mitä tapahtuisi sen tunnin aikana. Ja niin kuin miten mä pärjäisin lapsen kanssa, että ottaisinko mä sen vaatteet vai mitä mä tekisin. Ja tosi usein mä oon miettinyt, että jos joutuisi elää toisten ihmisten armoilla tai sitten menettäisin koko kaveripiirini ympäri Suomea, että mitä siitä seuraisi henkisesti. Koska kuitenkin nyky-Suomessa monella on se lapsuuden kaupunki ja ne koulukaverit. Ja sitten ne, kenen kanssa on eletty silleen, että mähän on itse paluumuuttaja, mä olin pois Suomesta 16 vuotta. Mutta sitten kun mä palasin, niin musta se oli aivan ihanaa, että oli kaikki kaverit ympärillä ja kaikki samat vanhat lapsuuden kaverit. Että mitä tapahtuisi, jos mä heidät menettäisin niin, että me kaikki sirpaloiduttaisiin ympäri koko maata. Että kyllä se olisi todella iso vaikutus omaan itseen. Naisten roolihan oli äärimmäisen tärkeä nimenomaan tämmöisenä moraalin ylläpitäjänä ja rohkaisijana. Ja siitähän meillä on paljon lukuisia esimerkkejä, esimerkiksi kirjeenvaihdosta, mitä kotirintaman ja rintamalla olevien miesten välillä käytiin. Että nehän kertoo juuri siitä rohkaisusta, mikä tämä naisten rooli oli, paitsi että he ottivat sitten tehtäväkseen näitä miesten aikaisempia töitä ja selviytyivät siitä hyvin kunniakkaasti ja kotirintaman kaikki arkiset työt, että sehän oli todella iso ponnistus myös niin kuin naisväestölle kaiken kaikkiaan se pyörittää sitä kotirintamaa, kun miehet olivat sodassa, että kyllä tämä, niin kuin, tämäkin
talvisotakin oli niin kuin yhteisen ponnistuksen tulos, että siitä selvittiin niinkin hyvin kuin selvittiin. Kotirintaman asioistahan kerrottiin yleensä sillä tavalla, että mitä kylällä oli tapahtunut, minkälaista puutetta jonkun verran oli, mutta kovin suurta asiaa niistä ei tehty, vaan kotirintaman naiset jaksoivat tehdä sitä työtä valittamatta siitä sotilaille tai heidän veljilleen tai isälleen tai aviopuolisoille rintamalla. Tervehdys sinne kotiin minulta, joka olen kaukana kotoa tällä kertaa. Mutta luojan auttava käsi, jos varjelisi minuakin täällä vaaran hetkellä ja Suomen kansaa näissä ahdistuksien hetkellä. Näistä oloista en osaa sanoa mitään. Muuten kai on mennyt oikein hyvin meidän kaukolaisten kohdalla. Meitä on luoja auttanut tärkeissä tehtävissä. Kyllä me kaiketi tullaan kotiin, kun aika jouttaa. Minä olen ollut nyt oikein terveen. Eihän tänne huoli nyt lähettää mitään sapuskaa, kun ei tietä pysyväisestä olinpaikasta, että missä milloinkin ollaan. Kamppeihin puolesta minä tulen toimeen. Sukkia on 2, niitä olisi saanut olla 1 lisää. Kun mennään likemmäksi joulua, niin minä sitten pyydän niitä lisää. Älkää hätäilkö mitään, eihän vielä tarvitse lähteä mihinkään sieltä Kaukolasta. Kyllä kai te tiedätte. Ja antaavathan ne teille käskyn, jos niinkin menisi. Mutta minä en usko sitä tällä kertaa, että kaukolaisten huoliin jättää kotiinsa. Sitten kun pääsen pois, jos pääsen, sitten kerron, mihin se paketti jäi. Kirjoittaa saat, jos haluat niistä kotioloista. Kyllä minä tulen minäkin kauniina päivänä. Kyllä tänne kirjeet tulevat. Ei muuta tämän enempää tällä kertaa. Hyvästi vaan rakkaani ja voi hyvin. Osoite on kirjekuoren päällä niin kuin ennenkin. Mutta hän siis lähti Käkisalmesta, naapuri tuli koputtaa ovea ja sitten piti lähteä tunnissa ja mun isomummo oli kahviaddikti, niin hän sanoi, että hän ei mien lähde mihinkään ilman kahvipannua. Otti kahvipannun, mun täti otti pienen semmoisen poliisimies-lelun ja sitten mummo villatakin ja jonkun muutaman tavaran siitä. Ja sitten ne menivät junalle ja juna lähti sitten. Härkävaunussa olivat ja siellä sitten naapuri synnytti keskospojan, joka kuoli. Ja mun täti muistaa, että ylälaverilla siellä niin oli teinityttöjä, jotka olivat niin shokissa, että ne niin kuin kikattivat ja kirkuivat ja huutivat samaan aikaan. Että ne oli niin kuin luuli, että käyttäytyvät ihan sillä lailla, että se olisi ollut niin kuin joku vuoristorata. Että kun kuului pommituksen ääniä ja lentokoneet lensi yltä ja lapsi kuoli ja niin kuin oksennettiin ja jotkut sai paniikkikohtauksia. Näiden tyttöjen paniikkikohtaus oli sitten se, että ne kikatti siellä ihan hysteerisinä. Ja mun täti edelleen kertoo sitä, että hän muistaa, että vaikka hän oli alle 3-vuotias, niin hän ajatteli, että myö paetaan täällä niin kuin kuolemaan ja työ vaan kikatatte, että kuinka työ kehtaatte. Yksi mummon kertoma juttu mielessä ja samoin isäkin on kertonut. Periaatteessa he koki, että kaikki nämä evakkopaikat, missä he oli, niin ei he ole kertonut mitään negatiivista. Eikä myöskään siitä, kun nyt tänne uudelle paikkakunnalle sitten muuttivat, niin ei ole mitään negatiivista kerrottu. Mutta yksi tarina on mielessä, minkä mummo on ottanut valtavan suurena loukkauksena. Se on ollut tuolla Hoittisissa ja he oli siellä sitten olleet menossa erääseen taloon, mikä sitten paljastui, että se on ollut Rytin kotitalo ja siellä oli sitten opettajaperhettä asumassa ja se oli sitten tämä opettaja, kuka tuli avaamaan ovea, kun mummo oli sitten isän kanssa menossa sinne ja kolkutteli ovea ja sitten tämä
rouvashenkilö, opettaja sitten kysyi mummolta, tai sanoi, että mikäs nainen se sinä olet? Kun on poika mukana, mutta ei ole miestä. Niin mummo, en ihan tarkkaan sanakäänteen muista, mutta ajatuksena oli se, että opettaja kun olette, niin pitäisi varmaankin muistaa, että tuolla idässäpäin on ollut pikkuinen kahakka. Että sinnehän ne miehet ovat jääneet. Ja eivät olleet sitten siihen taloon majoittuneet, vaan olivat sitten menneet toiseen taloon ja siellä oli sitten ollut ystävällisempi vastaanotto. Mutta tämä on oikeastaan semmoinen ainut tämmöinen näitä evakkoajalta tämmöinen negatiivinen mielikuva, minkä he on kertoneet. Rakkaani ikävöin ja rakastan sinua niin äärettömästi, että rupeaa aina itkettämään, kun ajattelen sinua. Ajattelen aina, että tyytyisin vaikka kuinka vaatimattomiin oloihin, kun saisimme vielä joskus olla yhdessä. En voi kuvitella sen suurempaa onnea täällä maan päällä. Tietysti siihen kuuluu rauha kaikille meille täällä Suomessa. Toivon ja uskon, että se aika vielä koittaa, mutta kun kärsivällisyys tahtoo joskus loppua. Tietysti on väärin ajatella näin, kun toisilla on paljon vaikeampaa. En minä itseäni ajattele, vaan kaikkia muitakin koko Suomen kansaa. Tämä kaikki on annettu meille opiksi ja rangaistukseksi. Toivottavasti kansamme käsittää sen. Tämä on ainaista samaa, mitä olen kirjoittanut, mutta sydämen kyllyydestä suu puhuu. Lopetan kulta taas tältä kertaa. Voi hyvin ja hoida itseäsi huolellisesti. Tuhansia pusuja. Jumala sinua varjelkoon. Näkemiin, oma vaimosi. Terveiset kaikilta toisilta. Odotan sinua jouluksi kotiin. Tervehdys sinulle sinne kotiseudulle. Minä olen nyt kotoa kaukana ja olen nyt uudella työsaralla, enkä tiedä kuinka pitkä on työpäivä ennen kuin vapaus koittaa minuakin ja pääsen kotiseudulle. Nyt on minulla kai uudenlainen joulu kuin tähän asti. Jouluhan on rauhanjuhla. En tiedä, että onko minun kohdalla rauhanjuhla. Eihän se tämäkään lauantai ole niin kuin se saisi olla. Eihän tämä ilta ole sama ilta niin kuin olisi ollut kotona. Mutta mitäpä niissä entisistä oloista. Pitäähän ihmisen kärsiä. Minä olen ollut terveenä ja hyvässä jaksokunnossa. Näistä oloista en osaa sanoa, että kuinka kauan minun kohdallani on tämä kodista poissaolo. Kyllähän minä tulen pois, jos Luoja antaa siunauksensa minullekin. Kyllä minä kirjoitan kotiin aina, kun tilaisuus sallii. Eihän tietä, että milloin sitä saapi kirjoittaa. Se on Luojan kädessä, jos hän antaa siunauksensa. Sitähän minä olen rukoillut. Näissä kirjeissä, joita lähetettiin rintamalta kotiin tai kotirintamalta rintamalle, lähes kaikissa esiintyi sana Jumala, koska toivottiin apua taistelussa rystää vastaan. Ja myöskin se, että oltiin itsekin uskovasta korista aika usein. Uskonnolla oli silloin paljon suurempi merkitys kuin tänä päivänä. Kun tänä päivänä ihmiset ovat eronneet paljon kirkosta, niin tuolloin sota-aikana lähes kaikki kuuluivat kirkkoon ja myöskin kävivät kirkossa. Ja siitä myöskin se, että niin uskonsuudella oli hyvin tärkeä merkitys tässä kirjevaihdossa. No, tämä sotahan oli siis kaiken kaikkiaan se valtava järkytys suomalaisille. Että meillähän sanomalehdistö ja tietotoimisto niin kuin ilmoitti, että ei oikeastaan sellaista sodan uhkaa ole, että sotaa kyllä käytiin, mutta sitä käytiin muualla. No, suomalaisethan lähtivät siitä liikkeelle koko tässä sota edeltävällä kaudella, että länsivallat ja Ruotsi varsinkin, kun oli puhetta tästä puolustusliitosta ja muuta, että ne tulisivat apuun. Eli Suomi ei missään tapauksessa joutuisi yksin tähän. Mutta tilannehan kyllä kriisiytyi sillä tavalla, että pikkuhiljaa koko ajan, kun tämä kuukaudet vaan eteni, niin yhtäkkiä huomattiin, että kyllä sitä länsiapua luvattiin sieltä sun täältä, mutta sitten loppujen lopuksi niin sitten tuli vaan jonkun verran vapaaehtoisjoukkoja, että sehän oli suuri pettymys ja Paasikivikin haukkui Ruotsin
paskamaaksi ja ruotsalaiset ihan kyvyttömiksi, koska sitä apua ei loppujen lopuksi saatu. Sitten suomalaisillahan oli todella niin kuin ikäviä esimerkkejä taas Baltian maista, että sekä Viro, Latvia että Liettuahan olivat sopineet tämmöisen avunantosopimuksen Neuvostoliiton kanssa jo aikaisemmin, ja tätähän käytettiin myöskin Moskovan näkökulmasta argumenttina, että myös Suomi voisi tehdä sellaisen avunantosopimuksen. Suomellehan annettiin 3 vaihtoehtoa, että joko tämä avunantosopimus, kuten Baltian maille, tai tällainen paikallinen sopimus, joka käsitti Suomenlahden puolustusta, tai tämä aluesiirrot tai rajasiirrot Kannaksella ja näin poispäin. Ja nämä kaikkihan oli hirvittävän mahdottomia niin kuin Suomen näkökulmasta tai vähintäänkin erittäin hankalia. Tiedät kai minkälainen on minun mieli, kun en ole päässyt käymään kotona. Mutta ei passaa ajatella niitä kotiasioita. Se kävisi ikäväksi. Vielä me kai tapaamme toisemme kerran. Toivon omalla kohdallani sitä. Minä lähetin sinne kotiin rahaa tiliin, kun ei täällä tee rahalla mitään. Kellon minä ostin, maksoin 300 siitä. Onhan aika vähän rattosampi. Mutta näistä oloista en osaa kirjoittaa. Kyllä kai tiedät, että minkälainen työmaa on minulla. Yhdet sukat ja kintaat saat neuloa ja laittaa. Tossut olisi pitänyt saada, mutta kai vaikea on niitä sieltäkin saada. Onko niitä kaupoissa enää myytävänä? En tähän asti ole vilustunut, vaikka ei ollut tossuja. Jos satut saamaan tossut numeroa 12. Housuja ei huoli laittaa. Nyt ei tämän enempää. Hyvästi vaan, rakasi. No talvisodan aikana tietenkin siinä on se, että jos jonkun sortin väestönosa, jos heitä pommitetaan ja ajetaan maanpakoon, niin yleensä se vaan lisää heidän välistä yhteenkuuluvaisuuden tunnetta. Ja niinhän kävi koko Suomen kansalle, että meidän sisällissodan pahimmat haavat kuroutuu umpeen siinä, että meillä on pakko olla yhdessä rintamassa, mutta yhtä lailla niin karjalaisten kesken siitä tuli semmoinen niin kuin selviytyminen. Ja totta kai jokainen selviytyi eri lailla. Osa ehkä lähti sitten mukaan siihen, että alkoi pyyhkiä pois omaa karjalaisuuttaan. Mun isoisä teki niin, että hän ei puhunut enää karjalan kieltä omille lapsilleen ja kastatti heidät luterilaisiksi. Eli meni uskonto ja sitten meni äidinkieli periaatteessa. Ja sitten mun mummo taas isän puolelta, eli eri toiselta puolelta, niin hän sitten niin kuin ylläpiti sitä todella vahvasti. Että he olivat mun tädin kanssa päätyneet Pohjanmaalle evakkoon ja sitten, olisiko se nyt Ylistarossa, mun täti oli sitten sanonut, että kutsunut itseänsä ilmaisulla ja siitä oli sitten tullut iso juttu. Mummo sanoi, että siellä tuolla vissiin puhu. Ja oli alkanut itsekin itkeä. Että se oli niin kuin tosi kova pala, että kaikki meni ja sitten lapsikaan ei kuulosta enää omalta lapselta. Mä muistan, mun mummo aina tuijotti ikkunasta ulos ja niin kuin oli ihan semmoinen niin kuin tyhjä katse. Ja sitten me puhuin muutaman toisen evakon jälkeläisen kanssa ja me oli todella syvä keskustelu Faceissa tästä ja Facebookissa ja siinä ne kaksi muuta naista sanoi, että ihan sama tyhjä katse. Katsot ulos ja niin kuin, että tulee semmoinen, niin kuin, että ja sitten lyö kello, joku keittiön kello ja taas mummo on ollut jossakin muualla käymässä. Ja sä oot elänyt siinä lapsena ja katsonut, miten sitä traumaa työstetään, niin totta kai se vaikuttaa sun itseesi, koska susta on tullut psykologi lapsen. Haavoissaan vain joku hiljaa huokaa. Veljet, vesitilkkat tuokaa. Korsun yllä tykkien soi jyry. Kaivotietä pyyhkii luotipyry. Päivin sekä öin ja polun päässä. Kaivon partaalla on verta jäässä.
Terhehtys sinulle kotiin. Nyt aion kirjoittaa muutaman rivin taas. Minä sain sen kirjeen, minkä lähetit. Hyvä oli, kun sain vaikka vähän kotiasioista tietää. Eihän sinun kai huoli lähteä kotoa mihinkään. Minä pyysin tossuja, mutta ei niitä huoli nyt lähettää, kun sain tossut. Muuta kai nyt ei huoli lähettää, sillä sitä ei tiedä, kuinka kauan viipyvät. Nyt minä tulen toimeen, kun vain Luoja antaa terveyttä. Hyvin on mennyt tämä aika. Minä olen nyt terveenä. Olkaa sillä kotona kaikessa rauhassa. Kyllä Luoja kääntää meidän asiamme parhain päin. Tehköön hän tahtonsa mukaan. Minä lähetin sen tilin sinulle. Sen tilin. Eihän täällä ole rahalla tekoa, ei mitään tee. Minä lähetän aina tilit pois. Ei täällä ole muuta tämän ihmeempää näistä oloista. Hyvähän olisi, jos niin kuin tulisi lähtöteille, vaikka sälkeivät sais pois. Nythän on jouluun 1 viikko. En tiedä, että minkälainen joulu on meillä nyt. Siellä on kai rauhan juhla niin kuin onkin muutenkin. Kai minua kaipaat. Tiedät kai minkälainen on minun mieleni. Niistä en kai huoli kertoa, eihän täällä ole minun huolinut yksin olla. Sillä me ollaan kaikki Suomen kanssa tässä tärkeässä tehtävässä. Täällä me ollaan yhdessä paikalla veli Juhon kanssa. Eihän sinun huoli olla niin surumielellä, kyllä Luoja meistä huolen pitää. Hyvästi vaan ja terveisiä paljon teille kaikille. Kyllä minä tulen kotiin. Terveisiä paljon rakkaani. Niin, no mun täti ja mun mummo, niin ne oli kahdestaan semmoisessa perheessä, joka oli muuttanut Amerikasta takaisin Suomeen Pohjanmaalle. Leipuriperhe, Niemen perhe. Heille ei ollut omia lapsia ja sen vuoksi mun täti oli niin kuin aika tervetullut sitten sinne. Että heitä kohdeltiin ihan hyvin. Että toki sitä oli semmoista kummastelua niin kuin ruuista, sienistä ja piirakoista. Ja sitten niin kuin aluksihan mun mummo luuli, kun ne tulivat sinne, että kun koululle tultiin hakemaan ihmisiä, vähän niin kuin, sanoisiko semmoinen niin kuin orjakaupan tyyli, että pärstäkertoimen mukaan valitaan, kuka pääsee minnekin, kuka saa yösijan, niin mummo ja täti otettiin nopeasti, mutta ne, ketkä tuli sinne paikalle, oli niin kuin körttiläisisäntiä ja kaikilla synkät mustat vaatteet. Ja sitten mummo sanoi myöhemmin, että hän luuli, että me tultiin Ruotsiin, että kun ymmärtänyt yhtään mitään niiden puheesta, ollut monta tuntia junassa. Ja sitten vielä niin oli niin kummalliset vaatteetkin. Ja sitten kun ne oli niin kuin se kulttuurien kohtaaminen oli semmoinen niin kuin tosi raju ollut, että se aivan vilpittömästi luuli, että hän oli tullut toiseen maahan, että tämä ei voi olla Suomi millään. Mutta heillä muuten meni sillä lailla niin kuin hyvin tämän perheen kanssa tai pariskunnan kanssa ja olivat sitten niin kuin vielä vuosikymmenet myöhemminkin yhteyksissä. Tervehdys kotiin. Nyt minä aion kirjoittaa näistä oloista. Minä olen terveenä tällä kertaa. Minä lähetin tilin silloin kotiin. En minä tällä kertaa tee tällä rahalla mitään. Minä kysyin tossuja sieltä kotonta. Mutta ei huoli lähettää, minä sain tossut täältä. Ei minua nyt palenna. Ole nyt rauhassa siellä kotona. Koittele elättää elukoin. Kyllä ne keväällä maksavat. Kyllähän siihen asti tämä aika selkenee, vaikka ethän sinä niitä mihinkään voi myytä, vaikka kuinka haluaisi. Täällä aika menee pikkuhiljalle, kunhan Luoja antaa siunauksensa minunkin kohdalla. Täytyyhän täällä rukoilla Luojan apua aina. Eihän täältä voi päästä ennemmin pois, kun saisi ryssät maasta pois. Eihän meillä ole täällä mikään ollessa. Ensin tuntui vähän ouvolta nämä hommat. Minä lähetin 2 kirjettä. En tiedä, että saitko ne. Talvisodan aikana tämä logistiikka oli aika lailla hukassa, koska ei oltu varauduttu vielä kenttäpostijärjestelmään. Kuitenkin perustettiin kenttäpostikonttori 1 Pieksämäelle
jo heti joulukuun alussa 1939. Mutta kun joulupostia alkoi tulla valtavat määrät, niin Pieksämäellä ratapihalla oli 100 vaunua täynnä kenttäpostia. Se oli valtava määrä ja se oli hoitamassa myöskin 100 henkilöä. Mutta se ei riittänyt, vaan vielä piti palkata postivirkailijoita 50 kappaletta, samoin postelionia ja vielä 100 miehen komppania purkamaan näitä vaunuja. Ja sittenkin siinä meni niin kauan, että 30 vaunua purettiin yhdessä vuorokaudessa. Se oli ankaraan paljon suurta postia, mitä kulki silloin ja sen jälkeen opittiin, että konttoreita on perustettava lisää. Kaikkiaan talvisodan aikana perustettiin sitten 29 erilaista kenttäpostikonttoria. Niitä oli eri puolilla Suomea sekä myöskään Karjalan alueella. Ja sitten posti alkoikin kulkemaan normaalisti. Minulla on vahvat housut, ei niistä huoli pitää mitään huolta. Älä viljoja kaikkia anna valtiotarpeisiin. Koittele siemenet pitää vaikka missä, vaikka mihin piiloon. Eihän niitä tietä, onko niitä tarvis. Ole varovainen. Laita laput eläimille kaulaan. Terveisiä paljon, rakkaani. Kiitos kortista, paketista ja rahoista. Sain kyllä kaikki kirjeet, mutta näköjään niiden tulossa kesti aikaa. Kultaseni, en voi ymmärtää sitä, että emme saaneet viettää joulua yhdessä. Voit uskoa, että olisin halunnut olla kanssasi kovasti joka hetki. Ymmärsin kyllä, että et päässyt. Rakkaani, kuinka sinun joulusi on mennyt? Rauhalliseksi sitä kai ei voi sanoa parhaalla tahdollakaan. Siellä on varmasti ollut kauheaa. Onko sieltä mahdotonta päästä tänne käymään? Pääsin siihen käsitykseen, että et tule uudeksi vuodeksikaan tänne. Koeta rakas tulla. Olisin niin äärettömän onnellinen, jos tulisit. Meillä joulu meni kaikessa rauhassa. Odotin sinua kovasti. Kultaseni, kirjoita niin usein kuin vain voit, että tiedän, että olet vielä elossa. Näkemiin, rakkaani, 1000 suukkoa, oma vaimosi. Rakastan sinua ikuisesti. Tilaa meille Karjala, jos voit. Meidänkin kylän miehet olivat tuolla Saapurussa ja tulivat sieltä vastaiskuun Keliaan. Ja minä jututin 5 miestä. Miltä tämä kylä nyt tuntui verrattuna siihen, kun te olitte 3 kuukautta sitten siellä vielä kaikessa rauhassa? Oli kodin lämpöä, oli kaikkea. Ne sanoivat, että kyllä se kamala oli. Pimeänä kaikki verhot liehu rikki näistä ikkunoista. Ja se oli kamala, mutta siinä oli yksi vielä suurempi jännite. Kun Keliaan mennään, niin pelotti, että montako tulee takaisin. Kelian taistelu käytiin Sakkolan pitäjän Kelian kylässä Karjalan kannaksella 25. ja 27. päivä joulukuuta 1939 osana talvisotaa. Neuvostoliiton hyökkäyksen tavoitteena oli ylittää Suvanto ja motittaa suomalaisten 3 viikkoa sinnikkäästi taistellut Taipaleen rintama. Vihollisen tarkoitus oli selvä. Taipale oli murrettava, rintama puhkaistava Suvannon pohjoispuolella ja sen jälkeen sieltä vyörytettävä Taipaleen oikea sivusta ja näin pakotettava suomalaiset lähtemään pääpuolustuslinjaltaan Taipaleesta. Varmasti toveri Stalinilla oli muutakin mielessä. Näin olisi avautunut jopa suora maantieyhteys Helsinki. ERP-6 miehet olivat sillä hetkellä Pannusaaressa. Miehet koottiin Saapruun hyökkäystä varten. Yöllä noin kello 045 he lähtivät Saaprusta hiihtäen kohti Keliaa, jonne saavuttiin aamulla 6 jälkeen. Hyökkäystä ei voitu heti aloittaa, koska valmistelut olivat kesken. Kello 9.30 hyökkäys Aukean yli Satumetsikköön, jossa oli pataljoonan verran vihollisia vahvistettuna tykistöllä ja granaatin heittimillä. Sää oli kirkas ja pakkasta oli noin 15 astetta. Hyökkäyssuunta oli lounaasta.
Hyökkäys tyrehtyi heti alkuunsa neuvostoliittolaisten kovaan konekiväritulitukseen ja siitä seuranneisiin ankariin tappioihin. Oma tykistömme olisi pitänyt keskittää 10 minuuttia ennen hyökkäystä, mutta mitään ei kuulunut. Sen sijaan vihollinen ampui tykistöllään suoralla suuntauksella Suvannon toiselta puolelta joukkojamme. Tappiot 10 kaatunutta, 21 haavoittunutta sekä 2 kadonnutta. Hyökkääjät joutuivat palamaan osittain alkuasemaan. Toinen hyökkäysyritys alkoi 10.45 luutnantti Elovaaran johdolla konekiväärien ja 1 granaatiheittimen turvin. Tällä kertaa päästiin vihollisen asemia vyöryttämään. Ankaran taistelun jälkeen neuvostoliittolaisten rippeet pakenivat Suvannon jäälle, jonne tykistö oli ampunut isoja reikiä. Kaikki omat ja vihollisen konekiväärit suunnattiin pakeneviin ja neuvostojoukkojen tuho oli totaalinen. Joku paikalla ollut oli laskenut, että pakoon pääsi 11 vihollista. 1.1. uusi vuosi alkoi rauhallisesti. Tykistötulta hieman ja korsujen tekoa. Niin kuinka tämä nyt sitten näkyy näissä kirjeissä? Tässä on heti 2 päivää sen Keljan-taistelun jälkeen pappa laittanut kirjeen ja sitten toisaalta kun tietää, että mitä tuossa tälle karjalaiselle pataljonalle, miten tämä ensimmäinenkin komppania on siihen taisteluun osallistunut, niin ei se kyllä tästä kirjeestä näe mitenkään, että siellä ollaan aivan henkensä kaupalla oltu ja ei voi niinku ymmärtää, että siitäkään kukaan on niinku voinut selvitä. Mutta rintamalla 29.12.1939 tervehdykset sinne kotia. Minä olen terveenä ja hyvässä jaksokunnossa. Tämähän oli meidän papan kirjeissä aina ensimmäisenä alkoi tämä, että minä olen ollut terveenä ja hyvässä jaksokunnossa. Ilmeisesti hän on ollut sitten hyvässä kunnossa puolustustehtävissä. Minä sain sen kirjeen, minkä lähetit ennen joulua siinä Juhon kirjeessä. Olihan meillä joulukuusi niin kuin ajanmukaisella tavalla. Saimmehan joululahjoja. Minullehan tuli paketti Porvoosta asti ja toivotti minulle Jumalan siunausta. Sinne tuli minulle sukat ja lapaset ja muuta sellaista pientä lahjaa. En halua kertoa näistä oloista muuta kuin omasta kohdaltani. Minua on Jumala varjellut minun kohdallani. Tätäkin kirjettä kirjoittaessani oli elämä vaakalaudalla. Eihän tässä elämässä ole ihmisen oma apu, tehköön hän parhaansa mukaan. Pitähän niitä siirtolaisia siihen asti, kun itsekin olette siellä kotona, jos haluatte. Eihän teidän kai huoli lähteä mihinkään. Tee parhaasi mukaan niin kuin itsekin järkeilet. Eihän tee huoli kaikkia huhuja uskoa. Minä kirjoitan aina kun tilaisuus sallii. Minulla on kaikkia kampetta aivan kyllä. Me ollaan veli Juhon kanssa hyvässä kunnossa. Niitä kotihommia en osaa neuvoa tällä kertaa. Tee sinä parhaasi mukaan niin kuin itsekin haluat. Kyllä minä kun tulen pois, niin minä sitten annan järkeni mukaan. Mutta se on onni ja luojan siunaus on minun kohtallani. Terveisiä paljon meiltä kaikilta ja ennemmin minulta. Hyvästi vaan, rakas. Osoite on sama. Lähetä minulle pakettikorppua ja voita. Joutuuhan se kun aikaa panee, taikka jos se häviää, niin eihän se tee niin suurta vahinkoa. Yritä lähettää. Onnellista uutta vuotta. Suomalaiset ja Suomen ystävät. Tasavallan presidenttinä ollessani on minulla ollut tapana vuoden ensimmäisenä päivänä tervehti sinne radion välityksellä kansaamme luoda lyhyt katsaus olojemme yhteiskunnalliseen ja taloudelliseen kehitykseen. Tällä kertaa täytyy minun luopua tästä,
sillä mielemme täyttää nyt vain yksi ajatus. Isänmaamme ja kansamme pelastaminen hyökkääjän käsistä, joka on tunnetut kyntensä iskenyt valtion ruumiiseemme. Uuden vuoden tervehdys sinne kotiin. Nyt ajattelin kirjoittaa muutaman rivin näistä oloista. Meillä on nyt uudenlainen kortteeri. Me eletään teltoissa. Mutta kyllä näissä on hyvä olla. Onhan nämä aika lämmit. Tämä uusi vuosi on alkanut aika hyvin. Mutta vanhan vuoden loppu oli kaukolalaisille vähän surullinen. En huoli kertoa tämän enempää toisten kohdalta. Sillä minun kohdallani oli vielä armon aikaa annettu. En tiedä teistä enää, että oletteko vielä kotona vai onko teidän pitänyt jo lähteä. Minä en voi teitä auttaa, kun olen kotoa pois, vaikka en ole niin kaukana kotoa. Eihän täällä enää juohu nämä maalliset asiat niin mieleen. Yksi asia on kaikin kallein, kun vaan Jumalaan luotamme, hän tekee parhaan päin. Saatan lähettää minulle paketin voita ja korppuja ja marjapiirakoita. Sukkia ei huoli lähettää, niitä on kyllä kun sain joululahjapaketin, siinä oli. Rahaa, minkä minä saan täällä palkkaan, en minä lähetän kotiin. En tiedä, että saitko viimeksi lähetetyt rahat. Niitä kai oli 75 markkaa. Täällä ei tee rahalla mitään, kun ei saa mitään ostaa. Elukoika ei saisi jonkin verran myytä, jos arvelisit, ettei heinät piisaisi. Onko sieltä Kaukolasta jo ketään lähtenyt pois? Minä en osaa neuvoa niitä kotihommia, kun ei tiedä teidän oloista. Eihän sinun huoli ensiksi lähteä, jos ei tule pakkoa menemään. Kirjoita, kun saat tämän niistä kotihommista. Terveisiä paljon minulta ja veli Juholta teille kaikille. Hauskaa loppujoulua, rakas. Minä olen aivan terveessä jaksokunnossa. Hyvästi vaan. Oma kultani. Toivottavasti olet hyvässä kunnossa. Älä ole huolissasi minusta. Ajattelen aina, että vieläkö Jumala suo meille sen armon, että saamme elää onnellisena yhdessä. Jos meistä jonkun on poistuttava täältä, niin emme voi muuta kuin tyytyä kohtaloomme ja ajatella, että silläkin on joku tarkoitus. Tapaammehan kuitenkin tulevassa elämässä varmasti. Rakkaani, sinä tiedät, että olen rakastunut, ja yhä vieläkin rakastan sinua niin kovasti, kun vain toinen ihminen voi toista rakastaa. Sen tähden pelkäänkin niin kovasti, että meidän täytyy erota. Emme voi muuta kuin rukoilla hartaasti, että kaikki kääntyy parhain päin. Olet aina mielessäni. En ehdi tällä kertaa enempää kirjoittamaan. Näkemiin. Jumala sinua varjelkoon. Toivokaamme, että kaikki järjestyy parhain päin. Lähetän sinulle paketin voita, korppuja ja marjapiirakoita. Suukkoja. On tosi vaikea selittää toiselle suomalaiselle, jolla ei ole karjalaista taustaa, että miksi me siellä käymme, mikä sen tunnearvo on. Miksi me edelleen puhutaan tästä aiheesta, miksi se on millään lailla tärkeä meille, että kun meillähän nyt on kodit täällä ja jo jonkin verran perhehistoriaa, niin kuin täällä Tynkä-Suomessa. Mutta mulla itselläni oli semmoinen tilanne, että yksi mun miespuolinen kaveri erosi ja sitten sanoi mulle, että kun nyt pitää mennä keskustelemaan siitä, että hän ostaa entisen puolisonsa pois ulos siitä kotitalosta. Ja sitten sanoi mulle, että kyllähän sä ymmärrät, että kun tämä on ollut meidän suvussa niin kuin isoisästä lähtien, ellei sitten aikaisemmin, mutta sanoi, että tämä on papan talo, että eihän tämmöisiä voi niin kuin myydä ulkopuoliselle. Niin siinä mulla tuli sitten semmoinen niin kuin hiljainen hetki, ja mä menin kotiin, mietin sitä ja sitten sanoin tosiaan, että myöhemmin hänelle, että naulan kantaan, että eihän tämmöisiä voi myydä, ja mä ymmärrän sen todella hyvin, että tässä on niin kuin se asian ydin, että me karjalaiset, me käymme kivijaloilla, koska ne ovat juuri niitä asioita, mitkä meidän sydämessä on niitä niin kuin historiallista jatkumoa, meidän perhehistorian näyttämöä, ne millä on tunnemerkitys. Me ei vaan enää voida asua siellä. Me haetaan viisumia, että me päästään edes näkemään se kivijalka, mitä siitä on jäljellä. Ja sanoin sitten vaan mun ystävälle, että ajattele, jos sulle kävisi näin,
että olisi tämmöinen tilanne, että sä menettäisit tämän, niin varmasti haluaisit näyttää lapsellesi myöhemmin. Vaikka taas pelkkä kivijalka, niin sä haluaisit näyttää, että täällä me oltiin, täällä me elettiin monen sukupolven ajan. Soittivat tuolta pohjoisesta ja Keski-Suomesta, että etkö lähtisi heidän mukanaan oppaaksi. He lähtis katsomaan, missä heidän vaarinsa taistelivat tässä joku vuosi sitten. Niin. Ja mä läksin sitten kumminkin, vaikka mä en ole siellä paljon käynyt, mutta jonkun kerran. Ja sitten mä sanoin, että topataan tähän tien risteykselle, missä siitä oli mun kotiin 100 metriä. Ja se oli sitä aikaa, kun sireenit kukki. Mä kävin ottamassa sieltä sireenin kukan tuohon napin läpi ja ne kysyi, vieläkö aiot tulla? Mä aika rumaasti sanoin, että kun veivät saatanat, niin pitäkööt. Enkä oo mennyt sen jälkeen. Mulla tulee paha mieli vaan siellä. Mä olin mukana matkalla silloin, kun oltiin Pilakkalassa. Joku sä sanot, että hyvästi rakkaat seurat. Ja sanoit, että en enää koskaan palaa. Joo. Täällä on. Joo. 30-lukua täällä. Joo. Ne alueet on siellä on eletty. Se ei muuksi muutu. Siitä hän ymmärsi sen ja sanoi, että nyt hän tosiaan käsittää, mistä on kyse. Että se on se sama tunne, mikä ihmisellä on täällä esimerkiksi avioerotilanteissa tai perinnön jaossa, että eihän sukutilaa tai tontteja tai näitä metsiä tai jotain muulle myydä, koska ne on aina olleet meidän. Niin se on juuri se sama asia, joka meidät sinne ajaa. Se sama tunne, ja niin kuin, joka tulee siitä, että ihminen rakastaa isovanhempaansa. Talvinen tervehdys. Nyt ajattelin kirjoittaa muutaman rivin taas sinne kodien näistä oloista. Vieläkö te olette kodona ja oletteko terveenä ja mitenkä teillä siellä aika menee? Kyllä kai minä arvaan, onhan sinulla jonkunlainen kaipaus minusta, kun en ole kotona. Mutta kyllä kai minä tulen, jos ei ole minun matkani määrä vielä täys. Minä olen terveenä ja oikein hyvässä jaksokunnossa. Nyt tahdon olla sinun kanssasi kahden kesken. Radiosta tuli niin äärettömän kaunista musiikkia, että mieli käy oikein haikeaksi. Kaukaisten maiden lauluja. Jospa olisimme siellä. Me saadaan 10 markkaa päivärahaa, mutta ei täällä rahalla tee mitään, kun ei saa ostaa mitään täällä. Mitä annetaan, sen saa ilman, niin kuin minä kirjoitin, että jos haluat laittaa voita ja pullapuolta, nehän olisivat täällä mukiin päin. Saisi lähettää ainakin joka viikko yhten paketin. Rahat minä lähetän kotia kaikki. Menehän ne siellä, vaikka säästät. Velkojakaan ei huoli maksaa. Minä lähetän Huuhkanpoikia myöten kellon kotiin, jos saatte käydä ottamassa sen sieltä pois. Se särkeytyy vähän vetoruuvin luonta. Kyllä se Hämäläisen Risto sen korjaisi. Saahan se olla, ei sitä huoli lähettää tänne. Jos sen sattuisi pääsemään lomalle joskus talvella, saisihan sen sitten. Mielikös saatte halkoja edes metästä? Kyllä minä tiedän, minkälainen on sinun mielesi minua kohtaan. Mutta älä hädäile mitään minun kohdastani. Jos niinkin menisi, että teidän pitäisi lähteä, ottakaa edes ne tilaparit mukaan. Minä kai uskon, että teidän ei huoli lähteä mihinkään tällä kertaa, eikä huomennakaan. Kyllähän moni Suomen poika alkaa tuntea kodin rakkauden ja Jumalan armon, vaikka kyllä se menee minullekin tarpeen Jumalan kutsu. Nyt täytyy lopettaa tämä kirjoittaminen. Me eletään teltoissa metsässä.
Kyllä ne ovat aika lämmit ja tulee hyvin toimeen. Kiitos sapuuskosta, ne olivat erityisesti mieleen. Hyvästi vaan ja terveisiä paljon veli Juholta ja Perttulin Arvilta. Oma rakas mieheni, minä olen koko ajan sydän kylmänä, kun on niin äärettömän kirkas ilma ja kova pakkanen. En voinut aavistaakaan, että ilma oli ehtinyt niin pian muuttua, kun edellisenä päivänä oli aivan suojailma. Saimme Heikiltä kirjeen. He ovat Martin kanssa jossakin rintamalla. Heidät on koulutettu sotilaiksi. Heikki vaikutti kovin innostuneelta. Tällä viikollahan oli Lappeenrantaakin kovasti pommitettu. Eilen illalla, kun oli kirkas kuutamo, niin ne pirut lensivät taas tästä ylitse Lappeenrantaan ja olivat pudottaneet pommeja sinne. Tuntui aika kolkolta, kun olimme juuri nukkumaan käymässä, kun rupesi kuulumaan surinaa. En meinannut saada unta koko yönä. Olen täällä tottunut jo niin rauhallisiin oloihin. Kultaseni, minulta jäi kysymättä, mitä sinä kävit isäsi luona. Oletteko te sopineet kaikki vanhat riidat? Kerro siitä tarkemmin. Näkemiin ja hyvää vointia. Suukkoja. Tervehdys sinne kotia täältä. Minä olen terveenä ja hyvässä kunnossa. Minulla on sanottavana surusanoma, sillä veli Juho kaatui 20. päivä kuuta. Onhan se surusanoma minulle ja tietenkin Iidalle ja meille kaikille sukulaisille. Käyhän sanomassa Iidalle se surusanoma. Minäkin pääsen lomalle sinä aikana, kun hänet haudataan, jos olen terveenä. Kyllä hänet haudataan parin viikon sisällä. Kyllä se Iidalle ilmoitetaan virallisesti. Juhon ei tarvinnut kärsiä, sillä hän nukkui kuin uneen. Minä olin hänen vierellänsä, minulle ei tullut mitään. Kaukolaisia kaatui samassa paikassa 5. Arvi Repo, Tauno Turunen, Juho Korte, Antti Eerikäinen ja veli Juho. Kyllä tämä on surusanoma kaukolalaisille. Eihän sitä tiedettä koska ja kenen kohdalla se milloinkin tulee. Koettele antaa jotain tietoa, kun hänet haudataan, että minäkin pääsen lomalla käymään. Jos tekin olette vielä kotona, niin käykää ottamassa ruumiin. Sen pitäisi olla minun mieleni mukaan Räisälässä. Koittako niitä ottaa selvää? Kyllähän sieltä ilmoitetaankin. Kun sotilas kaatui rintamalla, ensimmäinen toimenpide oli, mikäli hänet löydettiin ja hän oli ehjänä, hänet vietiin kaatuneiden evakuoitumiskeskukseen, eli Kekkiin, jossa hänet putsattiin niin kuin voitiin ja myöskin arkutettiin. Ja sen jälkeen se arkku lähetettiin sitten eteenpäin virkateitse henkilön lähemmälle rautatieasemalle. Ja siitähän virkateitse ilmoitettiin eteenpäin myös siitä kaatuneesta. Kirkkoherran virasto teki viralliset paperit näistä kaikista kaatuneista. Ja suosikuntapiirille tietysti ilmoitettiin. Ja paikallisen kirkkoherran tehtävänä oli sitten ilmoittaa näistä kaatuneista kotiseurakunnassa perheelle. Ja kirkkoherrahan oli tuolloin erittäin pelätty näky, kun nähtiin, että hän tulee siellä johonkin taloon menossa. Aina osattiin pelätä sitä, että nyt on isä, veli, poika kaatunut. Sotakenttä vain, koti suomalaisen, suruvaippa vain, puku Suomen naisen. Niin ollut on ennen ja niin on taas, niin poikani säilyi sun synnyinmaas. Meni multa jo poika 2, sinä jäit emos ainoaksi.
sait sinäkin arpes jo taisteluista. On veljet haudattu, äities muista. Ja säästä henkeäs huima pää minun turvakseni jo tänne jää. Sinä kyllin jo sotia taisit. Jää poikani jäädä kun saisit. Ei äitini luokses en jäädä saata, niin kauan kuin sota sortaa maata. Niin kauan kuin mua varrotaan, tuli linjoille veljes rintamaan. 2 veljeä jos sota veikin, 1000 jäi ja he kestävät leikin. Näin joukon taisteluun, joka lähti, kun usvasta välähti aamutähti. Joku kaatuu juur, joku haavoittuu, mua katsoo syyttäen kummeksuu. Ja kuiskaa haavoista heikko, joko hellitit, vanha Veikko. Mitä on siellä? Tosin verta ja kauhua en sitä kiellä, mut siellä on arvossa ihmisyys. Ja siellä on kunnias ystävyys, jota missään et muualla tapaa. Niin ehjä, niin puhdas ja vapaa. Olen elänyt täydesti rohkeasti. Olen päättänyt seurata loppuun asti sitä uskoa, jonka sinulta sain. Ja josta maalleni vastaan vain en ennätä rauhan töihin, kun kutsu on rynnäköihin. Kunnialla vapaan ja väljän taivaan alla. Olen täällä vieras, en lepoa saa. Minä kaipaan soturin kuolemaa. Rakas äiti, anteeksi anna. Oma ristisi uljaasti kanna. Ole siunattu poikani ainokainen. Ole tuntosi käskylle kuuliainen. Sinut synnytin kivulla maailmaan. Tähän maahan kaikista kauneimpaan. Sinut opastin urhojen teille. Sinut luovutan ilolla heille. Jään yksin ja sankareitani palvon. Ja jos itken teitä, kun
kun öitäni valvon. Kevät kasteen lailla ne kyyneleet yli maamme silloin on langenneet. Mene poikani huomaan Herran, me kaikki me tapaamme kerran. Minun omasta kohtalostani en osaa sanoa mitään. Nyt ollaan hyvässä kunnossa, kun Jumala antaa siunausta minunkin kohdallani. Käyköön vaikka Eeriksetä ottamassa tai hommatkoon sen ruumiin pois sieltä. Ilmoita sinä minulle niin pikaisesti kuin saat hänet hautaamisestaan selvän. Kyllä kai minä pääsen käymään kotona. Eihän veli Juho ole paljon muuttunut, sillä hän on entisen näköinen. Kuka menee ottamaan ruumista pois? Terveisiä rakkaani. Toivon, että pian tavataan. Niin, se 24. tammikuuta 40 päivätty kirje, niin se on sitten näistä papalta mummolle tulleista kirjeistä viimeinen. Ja hän kirjoitti siinä, että pääseekö hän käymään sitten veljensä hautajaisissa, ja hän pääsi käymään, ja ne oli silloin helmikuun 2. päivä 1940. Hautajaisiahan vietettiin yleensä illalla hämärissä, että ei tavallaan sitten näkyisi, että johonkin tiettyyn paikkaan väkeä on paljon kokoontuneena. Kun nyt näistä kuitenkin puhuttiin, vaikkei niistä niin kovin paljon puhutti, niin mummo kertoi, että hän näki, kun miehensä sitten lähti sieltä hautajaista rintamalle takaisin, niin hän otti mukaansa yhden pienen käsiaseen ja oli niin kuin sitten vaimolleen kertonut, että hän ei aio ainakaan vangiksi jäädä. Hänellä oli tosiaan aseita sitten useampikin kotona, kun tosiaan niin se liittyi siihen hänen ammattiinsa ennen sotaa, että osti teuraseläimiä ja teurasti niitä, ja sitten lihaa lähdettiin myymään tuonne Viipuriin ja Käkisalmeen kaupunkilaisrouville, niin hänellä oli sitten tämmöinen pieni käsiasekin sitten siellä kotona, ja sen hän otti sitten viimeisellä käynnillään mukaan, ja se oli tosiaan viimeinen käynti kotona. Hei, herää. Herää jo. Olen yksin. Kuulin eilen, että hän on kuollut. En tiedä, mitä teen. Pakko jatkaa eteenpäin. Vaikka toivotonta tämä onkin. Minä kannan sinua aina mukanani. Jälkeenpäin sitten on saatu selville ja tiedetään sitten, että mitä hänelle sitten juurikin tapahtui. Mennään tuonne helmikuun 11. päivään 1940.
Tämä on taas tämän ERP-6 ensimmäisen komppanian sotapäiväkirjasta ja kello 11.05. Varmaankin komppanian päällikkö tai kuka. Täällä on useampi henkilö kirjoitellut käsialasta päätellen. Täällä on muistiinpanoja. Kiivas tykistö tuli tukikohta 1, 2 ja 3. Hävittäjälentokoneita yläpuolellamme noin 150 kappaletta. 11.57 aloitti ryssä 2 komppanian vahvuisella osastolla hyökkäyksen tukikohta 1 ja 2 kohdalla. Pääpainotus muodostui ensimmäisen tukikohdan kohdalle. Kello 13 pääsivät ryssät tukikohta 1 oikeaan päähän. Myöhemmin sai ryssä haltuunsa koko ensimmäisen tukikohdan. Myöhemmin illalla valtasi jalkaväkirykmentti 21 tukikohta 1. Sitten tää on 12.2. seuraavan päivän merkintä. Pataljoona siirtyi Kylmänojan kankaalle sekä sen jälkeen Tosterniemeen. Sitten oli taas lepoa ja saunomista, aseiden puhdistusta ja varustushuoltoa. Meidän papan taisteluthan päättyi sitten tähän. Se on toisaalta ihan hyvä tietää. Mä oon aina semmonen, että mä en usko mitään ennen kuin mä näen. Ja sitten kun tuolta sota-arkistosta saatiin näitä pappaa koskevia papereita, ja kun täällä lukee, että kuollut 11.2.40 Taipaleessa, sitten täällä on merkintä, että ryssät vallanneet tukikohdan ja kuljettaneet luultavasti ruumiin pois sinä aikana, kun se oli heidän hallussaan. Eli se oli juuri tuossa, mitä nyt sotapäiväkirjasta luki tämä tukikohta 1, mikä oli tosiaan niin vihollisen hallussa, niin pappa oli sitten ollut siinä. Ja sehän oli sitten tämä koko komppania niin menehtyi. Siinä oli mukana myös sitten tässä sodassahan oli meidän lähisuvun miehiä muitakin, eli tosiaan tämä papan veli Juho ja sitten oli myös hänen siskonsa mies Arvi, ja Arvi kaatui sitten myös tässä 11.2. Et näin me saatiin selville tuo papan historia ja hänen osuutensa niin tuohon itsenäisen Suomen puolustamisessa. Kun tietää, että mihinkä ne papan päivät päättyi, niin siellä pitää päästä käymään. Mutta sen on, kun sä karttaa katsoo, niin se on ihan selkeästi tämä. Näillä paikkeilla se on. Joo, kyllä. Näillä paikkeilla, se on ihan varma juttu. Joo. Tässä on aika leveät pellot, missä nämä on vähän heinittynyt. Niin. Se on täältä tullut niin noussut sitten ylöspäin. Miten se sitten menee? 1, 2, tällainen menee sitten. Siinä on vähän matkaa tuota rantaa ja sitten niin, nimenomaan, peltoa ja sitten kyllä. Silleen se on mennyt. On. Tämä on oikeasti niin uskomaton hetki. Niin, kun se oli niin pitkään tavallaan, että ei oikein papan kohtalosta tiennyt mitään ja nyt sitten tavallaan päästiin niin pitkälle, että tiedetään, että mihin se hänen elämänsä on päättynyt. Nyt me ollaan sillä peltoaukealla. Se on ihan tässä lähellä nyt, saa sanoa, että voi sanoa, että 100 metrin sisällä. Kun justiin saatiin oman papan viimeinen päivä selville, niin eihän siitä ole niin kuin mitenkään voinut, että jos Suomen puolen on ollut joku muutama 10 miestä ja sitten jos Neuvostoliiton puolelta on ollut tosiaan, niin silloin 11. helmikuuta siellä Kirvesmäkeen suomalaisten tukikohtiin hyökkäämässä 800
niin eihän siitä ole voinut. Siitä ei niin kuin voi kuvitellakaan, että siitä olisi kukaan sitten voinut selvitä. Mummo niin kuin ei kokenut sitä tavallaan, että hänelle on käynyt väärin ja huonommin kuin muille, että kun hänen miehensä on kaatunut ja sitten siitä lähipiiristä. Että hän ei niin kuin kadehtinut niitä, kenenkä miehet selvisi sieltä kaikki nämä sotavaiheet. Enemmän hän niin kuin käsitteli asiaa niin, että kun hän joutui itse kaikki, isä oli nuori ja hän joutui niin kuin nyt kaiken tämän uuden rakentamaan ja sitä, että kun hän oli nainen ja hän oli yksin, niin hän ei pystynyt riittävästi pitämään puoliaan, että hänen olisi oikeasti pitänyt pikkasen paremmin niin kuin varusteltu tila saada kuin se, että ei ole oikeastaan yhtään mitään, että kaikki täytyy itse lähteä alusta alkaen saamaan. Se oli eri asia semmoisille, kellä oli miesväkeäkin mukana, niin kyllähän he pystyivät selviytymään semmoisesta paljon paremmin kuin sitten yksinäinen naisihminen. Kyllä mä itse muistan kouluaikana, kun piti kirjoittaa aine, että kirjoittaa aine henkilöstä, jota arvostat ja kunnioitat, niin kyllä mulla se aineen kohteena oli silloin se mummo, koska mä näin sen, että kuinka vaikeaa se hänen elämänsä on ollut ja kuinka kaikesta on pitänyt osata huolehtia, kun on jäänyt sitten näistä asioista huolehtivaksi henkilöksi. Niin ja sitten me nähtiin sekin, että hän oli sitten huolehtinut myös miehensä vanhemmistakin. Niin, kyllä. Patsas on suunniteltu sodan molempien osapuolten uhreille. Patsaan nimi on sodan uhreille. Katsokaa, nyt on tilanne niin, että ei se, että isä kuolee, veli kuolee, perheen huoltaja kuolee. Ei se suru, mikä siitä syntyy, ei se tunne ollenkaan rintamalinjoja. Näin suunnittelijana sanon näin, että jos se patsas pysäyttää yhdenkin ihmisen miettimään sodan mielettömyyttä, niin minä olen kuvaveistajana onnistunut asiassa. Arvoisat kuulijat, Suomi on ollut sodassa 3,5 kuukautta. Se joutui tähän sotaan ilman omaa syytään. Sille esitettiin alueellisia vaatimuksia ja se oli valmis kohtuullisessa määrässä vaatimuksia tyydyttämään. Siitä huolimatta katkesivat neuvottelut. Sitten tultiin siihen tilanteeseen, että suomalaiset lähti neuvottelemaan Moskovaan siitä lopullisesta rauhan teosta. Ja sinnehän meni Ryti, Paasikivi, Vuojonmaa ja sitten sotilaspuolelta sitten Rudolf Valdén. Ja suomalaisille oli todella pettymys siellä Moskovassa. Stalin ei vaivautunut tulemaan paikalle ollenkaan. Hänhän oli ollut mukana niissä sota edeltäneissä neuvotteluissa. Että siellä käytiin 8 neuvottelua, hän oli 7 mukana. Hän oli tosi intresseerattu silloin, mutta nyt tämä näytti vähän huonolta suomalaisten näkökulmasta, että nyt he keskustelivat vain Molotovin kanssa ja sikäli oli vähän, niin kuin Vuojonmaa kirjoittaa, masentavan tuntu, kun tämä ensimmäinen tapaaminen oli ollut. Ja sehän näytti heti siltä, että tässä oli ihan käskytystä ja asiat oli jo sovittu Neuvostoliiton puolelta ja Suomen vaan oli alistuttava näihin ehtoihin. No siellä evakkopaikassa sitten Pohjanmaalla, siellä oli mennyt ihan, siis mä en ole kuullut mitään pahoja asioita, että totta kai niin kuin yllätyksiä tuli, koska kulttuurit oli kovin erilaisia ja sitten jouduttiin asumaan niin kuin alakynnessä toisen kotona ja niin kuin armoilla tällä lailla, mutta siellä oli sitten tullut maaliskuussa se tilanne, että kun Moskovan rauha ilmoitettiin radiossa ja mummo oli sen kuullut ja ollut ihan siis niin kuin täysin lyöty siitä, niin ei siitä ollut mennyt kuin 4-5 sekuntia, kun sitten tämä isäntä oli sitten todennut siinä vaan, että niin, että sehän on nyt sitten niin, että tänne ei sovi jäädä. Että toki se on ymmärrettävä, että hän ajatteli heti ensimmäisenä omaa itseensä, ja se tilanne oli niin kuin semmoinen, mitä varmaan ihminen ei koskaan tule kokemaan uudestaan elämässään, mutta silti se on myös lause, mitä meidän perheessä kukaan ei unohda, että eihän kukaan
niin kuin omasta tahdosta toisen armoilla halua elää. Että kaikista mieluiten ihminen olisi halunnut saada ilmoituksen, että pääset kotiin joskus, joku päivä, mutta sehän oli ilmoitus, että sä et pääse enää koskaan. Täytyy muistaa koko ajan, että tämä talvisota oli osa isompaa eurooppalaista sotaa, että suomalaiset, vaikka me luulemme, että ne suomalaiset poliitikot ja sotilashenkilöt tekivät yksinomaan niitä päätöksiä, niin ne oli täysin sidoksissa siihen, että mitä sattui tapahtumaan Saksassa ja Iso-Britanniassa ja mitä sitten Neuvostoliiton puolella. Eli me oltiin osa isompaa pyörää, ja jos nyt tässä kohtaa oltaisiin joltain osin saatu estettyä tämä sodan syttyminen, niin ehkä myöhemmin oltaisiin kuitenkin, koska niin kuin tiedetään sitten, että se vaan lisääntyi ja kasvoi ja Natsi-Saksa miehitti Norjan ja Tanskan ja näin poispäin, niin se tilanne tuli niin mahdottomaksi, että Suomi todennäköisesti ei missään olosuhteissa olisi voinut välttyä tältä kriisiltä. Itseni viisaampien kanssa olen keskustellut ja niillähän on nämä suuret kuviot mielessänsä. Te ette varmaan tiedä tai ette halua tietää, että tässähän käydään jakoa maapallon luonnonvaroista. Jättiläiset käy niistä lopuista luonnonvaroista, mitä meillä on, niin kuka ne lopuksi hallitsee. Ja sitähän tämä on. Kaikki haluaa itsellensä kannatusta jostain Kiinasta sitten ja niin edelleen. Koko maailma on tällä tavalla isojen kavereiden sormien alla vähän. Keksitään vaan sopiva keino, millä saadaan homma hoidettua. Et me katsotaan historiallisten silmälasien läpi koko maailma. Meillä on siellä perhehistoria, sukuhistoria, kansakunnan historia, aluehistoria. Ne on joka kerta läsnä meidän todellisuudessamme. Ja sitten ne aktivoituu, kun tulee joku sellainen asia, niin mehän osaamme ottaa heti kantaa niin kuin erinäisiin asioihin juuri sillä historiatietämyksellä, mikä meillä nyt ylipäätään on. Ja meistä jokainen kantaa sitä jatkuvasti mukana. Historia ei ole sellainen, että se olisi jossain kaukana menneisyydessä tuolla, vaan se on läsnä tässä ja nyt koko ajan tässä päivässä. Tietysti semmoisia mummon puheessa aina joskus oli, että kun tämmöistä ei tarvitsisi enää nähdä. Tavallaan toivo sitä, että ei ainakaan hänen elinaikanaan sitten tulisi enää sotaa. Mun mielestä se on hieman tämmöistä alkukantasta, että kun tartutaan aseisiin ja lähdetään, että kyllä ne asiat pitäisi pystyä muuten järjestelemään ja sopimaan suurvaltojenkin keskenään. Ja onhan tämä tänä päivänä on vähän sellaisia heikkoja signaaleja, viitteitä maailmalla ilmassa, että eihän sitä koskaan voi tietää, mitä sitä tapahtuu. Aina tavatessamme Pauli puhutteli minua pojaksi, vaikka oli vain
vuotta minua vanhempi. Mari oli hänen tomera karjalainen vaimonsa. Pauli oli hyvä luontoinen kaikille, mutta nuo sodat olivat jättäneet jälkensä häneen. Osaksi ruumiillisesti, mutta eritoten henkisesti. Pauli oli viimeiset vuotensa hoitolaitoksessa, jossa hän reppuselässä ja repussa granaatin repimä viltti kuljeskeli pitkin käytäviä ja kyseli jokaiselta, missä joukko-osastossa sinä olit. Näin myös naisilta. Meitä Paulin kanssa verrattavia kuljeksii vielä alati pienenevää joukkona täällä, kunnes viimeinenkin lyhty sammuu ja historia aloittaa. Niin, no juuret on sillä lailla semmoinen asia, että eihän niin kuin sitä kukaan muu voi muuttaa eikä ihminen itsekään voi sitä muuttaa. Et jos ajatellaan Amerikan italialaisia tai ruotsin suomalaisia, niin vaikka ne kuinka leikkisi jotain muuta, niin niiden juuret ovat siellä, missä ne ovat. Et niitä ei voi siirtää, kumittaa, keksiä uudelleen. Toki Suomessa on paljon sitä, että muutetaan paikkakunnalta toiselle ja sitten sanotaan, että minä olen helsinkiläistynyt ja näin. Mutta siinä viitataan enemmän semmoiseen niin kuin siihen asuinpaikkaan ja sen hetkiseen tilaan, että minkälaisessa kulttuurissa ollaan mukana. Mutta niin kuin omien juurien tietäminen on sillä lailla tärkeää, koska erityisesti karjalaiselle ihmiselle, koska suurimmalla osalla muista suomalaisista niin juuret ovat tiedossa. Ja meillä vain on osa evakkojen jälkeläisistä, jotka niin kuin ajattelevat, että mä en ole mistään kotoisin, kun ei ole sitä punaista lankaa, ei välttämättä ole käynyt. Sitten on jotkut vielä sanoneet, että eihän siellä ole enää mitään, miksi se sinne menisi. Niin sitten se niin kuin vähän kumittaa ihmisen juuriakin pois, mutta ne on edelleen olemassa ja siellä on paljon nähtävää ja paljon koettavaa. Niin totta kai on tärkeää tietää, mistä itse on kotoisin. Nykyajan sotalainsäädännössä niin kodeistaan ajettujen tai evakuoitujen ihmisten koteja ei saa asuttaa muilla ihmisillä. Se ei päinsä nykyään enää. Entä jos surua ei olisi? Jos ei olisikaan kyyneleitä, ei ikävää, ei kaipausta. Se vasta surullista olisi, koska silloin ei olisi ollut rakkauttakaan. Sillä niin paljon kuin on rakkautta, niin paljon on myös surua. Ne ovat kuin sisarukset tai saman puun oksat, kasvavat yhteisestä maaperästä. Ei hätää. Tällä hetkellä rinnakkaisessa ulottuvuudessa voi olla käynnissä juuri samanlainen hetki. Aina ajatellessasi jotain tärkeää valintaa luot yhden tai useamman rinnakkaisen todellisuuden, joissa kaikki eri valittavana olevat mahdollisuudet toteutuvat. Mikään ei jää koskaan kokematta. Tähdet loistavat vakaasti kirkasta valoa. Ne ovat auringon kaltaisia kappaleita. Aurinkoa raskaamman tähden loppu on väkivaltainen supernova-räjähdys, jossa syntyy kaasupilven lisäksi joko neutronitähti tai musta aukko. Olemme kuolleiden tähtien lapsia. Illalla kun äiti peitti mua
roikkumaan. En aavistanut, mitä aamu tuopi tullessaan. Yöllä oli metsään tullut julma tykkipatteri. Evakoiden tumma rivi tiellä hiljaa vaelsi. Selvään kuului sodan pauhu rajan pinnassa. Epävarmuus jäyti karjalaisten rinnassa. Varttitunti lähtöaikaa meille silloin annettiin. Naapurimme heinäkärriin kalliit nyytit kannettiin. Häipyi rakkaat mannut sekä kotikujan pää. Sinne kattoin päälle oma taivas länttiää. Kyyneleiden määrää en vain enää ole muistanut. Karjalaisten elon tahtoa ei sota suistanut. Meitä vastaan marssi nuoret Suomen soturit. Heitä johti lapsen kasvoiset nuo vänrikit. Moni kulki silloin elämässään viime hetkensä päätä kohden vakana kuin aavistaisi hetkensä. Tietyömiehet kysyivät, et mikä matkan pää. Kuha päästään perille, se silloin selviää. Isäntä se jätti heille vielä porsaslaatikon. Lisäsi, vot tässä leivän päälle särvintä viel on. Asemalla evakoita junaan lastattiin. Virkamiesten kysymyksiin tarkkaan vastattiin. Eräs äiti sanoi, tässä on mun koko omaisuus. 5 pientä lasta sekä vielä kahvipannu uus. Aamuyöllä pieni veli syntyi junassa. Se oli ryppyinen ja vielä silmät ummessa. Lotat toivat taivaan mannaa, kuumaa kauravelliä. Tahtoivat he meitä poloisia vielä helliä. 3 päivän päästä oltiin päätepaikassa. Karjalainen kansa seisoi huutokaupassa. Isännät kun evakoita kyytiin mättivät. 5 lasta sekä äidin sinne tielle jättivät. Mekin mentiin siitä kunnan taloon asumaan. Vuoden päästä päästiin omaan mökkiin muuttamaan. Kirje tuli isältä, mä pääsen pian siviiliin. Tulikin ja kirkon viereen sankarhautaan siunattiin. Omaa peltotilkkuaan kun äiti äesti, niin uuden elon alkamista kiurut säesti. Mie istuin pienen veljen kanssa siinä pellon laidalla. Kerroin hänelle kuinka kaunis oli kerran Karjala.